Moikka, Heli! Mitä tuumailet? Hei. Siitä lähtien, kun sä muutit tänne, kaikki on ollut vähän outoa. Mutta nyt kaikki on hyvin vai mitä? Mehän ollaan kavereita, eikö? Meinaan vaan, että... Toki. En kyllä tarkoittanut ihan sitä. Onko mä ärsyttävä? Mitä? Et! Tai no, joskus joo, mut en mä sitä vaan... Mä oon ärsyttävä! Tai siis et ole, mutta... Et sä niin ärsyttävä oo. Mutta mä oon outo. Unohda. Onko mä outo? No. Tuolla se on! Se outo tyyppi! Mitä? Ai! Sori, Petri. Olisin estänyt heitä, jos vain suinkin olisin vähemmän laiska. Raineri! Niin? Mitä tapahtuu? Miksi täällä on niin monta sinua? Ei mitään sen kummempaa kuin, että aikaavaruuteen ilmestyi repeymä, josta eri universumien minät tunkeutuivat ulottuvuuteemme. Ja he taitavat olla Petrille pikkuisen vihaisia. Erittäin vihaisia! Juuri niin. He haluavat hieman rangaista... Teurastaa! Aivan. Hieman teurastaa Petriä. Mitä? Ei hätää! Olemme tällä hetkellä vain menossa selvittämään asiaa. Sain ympäri puhuttua itseni pitämään Petrille reilun oikeudenkäynnin. Tajusitteko? Itseni? Aika hyvä vai mitä? Petri Taipale, olet syytettynä liian outona olemisesta. Älkääs nyt! Eihän sellainen ole koskaan ketään haitannut. Liikaa. Tyyppihän on vain hieman kiusallinen. Ai hieman! Hänen outoutensa on tuhonnut lukuisia universumeja! Minun universumini täyttyi maksamakkaroilla! Minun maapalloni muuttui kumiankaksi! Kaikki läheiseni muuttuivat käsinukeiksi. Vain minä pakenin juuri ja juuri. Ja aina yhden universumin tuottuaan ja toiseen hypättyään hän on muka menettänyt muistinsa! Vai menettänyt muistinsa? Kyllähän Petri nyt olisi minulle muistanut mainita Moisesta. Etkö olisikin, Petri? Mitä sä teet? Tää rauhoittaa mua! No eivät kyllä pilailleet. Tai eihän se ole mulle mitään uutta, mutta sä todellakin oot outo. Noudan giljotiinin! Ei! Hänen kämppiksenän mä kiellän teitä tappamasta häntä! Onko kämppiksellä tuollaisia valtuuksia? En tiedä. Minä olen vaan tuomari. Hyvä on! Jos sinulla on parempi ratkaisu, niin ollaan korvat höröllä! Voisitko sä vähän vaieta? Mä yritän tässä pelastaa sua! Mitä jos Petri oppisi tukahduttamaan outoutensa? Mä voin auttaa häntä! Hyvä on, mutta jos hän epäonnistuu... Hänet sekä teloitetaan, että teurastetaan. No, kuulostaa reilulta. Saatte aikaa 2 viikkoa. Viikon. Kas! Enpä uskonut oisi, et kimpassa kämppimään tottua voisi. Arki kanssa hänen kenties onnistunee. Vaikka myönnän mä sen, on kämppistä mun kovin kummallinen. Vaikkakin hyvä sydäminen, siispä halveksi häntä mä onnistunee. Vaikka on haastavaa tää, me selvitään ilman et pää räjähtää. Eikä aika ole vähtää, sais homma tää pian pelittää. Taas koitan uudestaan, vaan silti kertakaan ei lähde toimimaan, se saa mut tuumimaan. Vaikka tiedän, et suuri on vastuu, tästä ei näin mitä tuu. Onnistuneen! Päivät pois upenee, kun harjoitus jokainen metsään menee. Ottamatta taas tauko jäänee, kun koitat niin onnistuu. Kohta se onnistuu, varmana onnistuu. Ei! No niin,
yritetäänpä vielä. Eli ehkä me lähestytään tätä jotenkin väärin. Miten niin? On. Ootko sä oikeesti ylpeä siitä, että sä oot... Outo? Uhka! Mitä tapahtui? Edistystä. Oli jo aikakin. Häh? Vaikuttavaa. Hänhän on niin normaali, että on jo suorastaan tylsä. Eihän tuommoisen teloittaminen ole enää välttämätöntä. Eikä sitä oleellisemmin kovin viihdyttävääkään. Hei, hyvä juttu vai mitä? Mutta, varmuuden vuoksi, me pidämme häntä silmällä vielä hetken aikaa. Siltä varalta, jos jotain outoa tapahtuu. Mikä se oli? Ei hajuakaan. Onko se outous? Ei voi olla! Katso! Ha-ha! Hurraa! Olemme tylsiä taas! Se siitä universumista. Onneksi nappasin muilta Rainereilta tämän vekottimen, jolla voi matkata ajassa ja avaruudessa mihin vain. Kätevää, eikös? Olisimme aika liemessä ilman tätä. Jahas. Vaikuttaa siltä, ettei ole olemassa edes aikaa tai avaruutta, jota pitkin matkata. Ja no, ainakaan outuuttakaan ei enää... Tee jotain! Se taisi olla siinä sitten. Osaatko tosiaan hallita sitä? Thank you.
Anna anteeksi, Petri. Ei olisi pitänyt yrittää muuttaa sua. No, ei pieni itsetietoisuus ole pahasta. Mitähän tapahtuu nyt? Unohdatkohan taas, kuka olet? Ehkä. Mä ainakin taidan olla yhtä kuin unohdettu. Moi moi, Kaheli. No sullapas näyttää olevan hauskaa. Mitä tapahtui? Eikö se ole itsestään selvää? Sinä kuolit! Joo, niinpä taisin. Sanohan, mikset pyytäisi uutta kämppistäsi apuun? Uusi? Moikka! Mä oon Petri! Voitit pelin!